Jarkko Peiponen, valmistuin 2022 kesäkuussa johtaminen ja liiketoimintaosaaminen ylempi ammattikorkeakoulututkinto. Tällä hetkellä työskentelen Kontiolahden kunnan kehittämisyhtiö Kontioloikalla yritysvalmentajana. Työtehtävät on aika monipuolista. Työskentelen kuin yritysten kanssa heidän erilaisissa neuvontatehtävissä, rahoitukseen, alkuneuvontaa, yrityksen perustamiseen, omistajavaihdoksiin hyvin laajalla skaalalla. Sitten meille kuuluu matkailumarkkinointi ja sitä tehdään tässä myös ja erilaisia elinvoimahankkeita. Tähtäimet on tietysti tämä, että edistetään kunnan elinvoimaa mahdollisimman paljon ja se on niin kuin se oman työtehtäväni tärkein sisältö tällä hetkellä ja siitä nautin tosi paljon. Tosiaan olen valmistunut kahdesti aikaisemmin Kareliasta, eli 2010 puutekniikan insinööriksi ja 2013 kansainvälisen kaupan tradenomiksi. Ja sanotaanko, että niiden yhdistelmänä on aika monipuolisen niin kuin sen perusosaamisen niin kuin sanotaanko yrittäjyyteen ja johtamiseen ja kansainvälistymiseen liittyen. Että ja erityisesti niin kuin myös tähän niin kuin projektityöskentelyyn, mitä kuitenkin tämä nykyinen työelämä ainakin omalla kohdallani niin aika pitkälti ollut, niin aika hyvät valmiudet niin kuin siihen. Ylempi ammattikorkeakoulututkinto toi aika paljon sitä niin kuin osaamista siihen liiketoiminnan johtamiseen ja erilaisiin johtamistekniikoihin ja päivitystä esimerkiksi lakitietoon liittyen. Ja työ- ja opintojen integrointi minun tapauksessa sujuu aika hyvin, että oli sovittu yhdessä työnantajan kanssa, että saan käyttää niin kuin työaikaa näihin opintoihin ja sitten sain myös tehdä niitä projekteja myös sitten nykyiselle työnantajalle, että esimerkiksi tämä muutamia niin kuin kurssitöitä tein niin kuin meidän tälle Kontioloikalle ja sitten tosiaan tuo opinnäytetyöni, joka olisi 30 opintopistettä, joka käsitteli niin kuin omistajavaihdosten edistämistä, niin siitä tein semmoisen konkreettisen työkirjan sitten niin kuin lopputuotoksena sitten työnantajalle, että tosi hyvin onnistui tämä niin kuin työn ja opintojen niin kuin yhdistäminen. Kyllä tässä niin kuin YMK-tutkinnossa myös minusta se tavallaan se vertaisoppiminen on tosi tärkeää, että on niin kuin työelämässä jo olevia ihmisiä ja sitten saa siellä luennoilla tai etäopintojen aikana vaihtaa niitä ajatuksia myös sitten sitä kulloinkin käsiteltävästä aiheesta. Se oli minusta hienoa. Olin kyllä tyytyväinen valintaan, että hyvin monipuolinen kattaus erilaisista johtamisen osa-alueista. Suosittelen tätä koulutusta kyllä kaikille, jotka haluaa niin kuin kehittää itseään ja joilla on niin kuin se mahdollisuus käyttää aikaa sitten siihen opintoihin se muutama vuosi sitten tulevaisuudessa, että varmasti niin kun varsinkin tätä tradenomikoulutusta, YMK-tutkintoa, niin sellaisille, jotka niin kun sitä johtamista haluaa kehittää itsessään ja, tai organisaatiossa eteenpäin, niin varmasti saa sieltä hyviä eväitä matkan varrelle.